Kansallisen kokoomuksen uusi puheenjohtaja Alexander Stubb, lämpimät onnittelut valinnasta. Kiitos, kiitos. Miltä nyt tuntuu yksinkertaisesti? No oikein hyvältä. Et eilen oli sellainen häkeltynyt olo, sit rupesi kihelmöimään ja nyt mä oon tosi innostunut. Että ihan hyvä tällainen tunteiden kaari. Mainitsitte Porvari TV-tentissä ennen tätä valintaa, että tuskin ketään on koskaan haitannut se, että on tiettyä kielitaitoa olemassa. Ja tämän johdosta Porvari TV:n toimesta päätimme selvittää myös nämä swahilin kieliset onnittelut, joita toivoitte sitten erityisesti, että ihmiset myös tätä kielitaitoa hankkisivat. Eli lämpimät onnittelut swahiliksi kuuluvat näin, että pahati juriin. Olette toisaalta tullut erittäin tunnetuksi siitä, että olette pätevä argumentoija ja erittäin ansioitunut puhuja. Muualla maailmassa tämä puhujakulttuuri on erittäinkin suuresti voimissaan. Millä tavoin ajattelisi, että kokoomuksessa voisimme parantaa tätä kenttätaidon osaamista myös tällä saralla? No varmaan kukin itse parantaa sitä ja miettii erilaisia puhemalleja, koska retoriikka on erittäin tärkeä osa viestintää ja sanomaa. Meillä on yhteiset arvot, sitten me opitaan ja sitten pitää osata ilmasta. Itse tukenut aika usein tunnetusti 3 pointtia. Tässä tulevaisuudessa teillä on varmasti edessä vielä erittäin haastavia neuvottelutilanteita ja ehkä jopa väittelyitä. Ja tämän haasteen vastaanottamiseksi päätimme sitten muistaa teitä vielä tällaisen pienellä lahjalla. Eli meillä on tästä brittiparlamentin House of Commonsin mintupastille ja niihin kaikista rankimpiin tilanteisiin, jotta pärjäätte sitten tulevaisuudessakin vielä. Lämpimät onnittelut vielä kerran. Thank you very much indeed.